No niin, tervetuloa, tervetuloa. Katsotaas vähän miltä täällä näyttää. Tämmöstä täällä on sitten askarreltu. Siinä olisi työtilat. Siellä näkyy leikkuria ja prässiä taustalla. Siellä on toimistotilaa. Vähän työn alla vielä kaikki. Mennään sitten kattoon tätä varasto-osastoa täältä. Justiin nakuttelin tänne vähän hyllyä kasaan. Tänne tulee toki lisää ja kaikkea muuta romua täällä on tällä hetkellä, mutta niistä pääsee sitten eroon tuossa hetken päästä, kun pääsee vähän siivoilemaan, mutta joo. Elikkä nää on tosiaan Porin Laatupainon toimitilat. Mä oon perustanut yrityksen, tuun painaan tekstiileitä. Esimerkiksi tää paita ja tää pipo, mikä on päässä. Tän tyylisiä tekstiileitä yrityksille, seuroille, järjestöille, sun muille. Sen lisäksi tulee verkkokauppa kuluttajille, sieltä pystyy tilaamaan kaiken näköisillä printeillä vaatteita. Sekä sitten myös omalla haluamallaan painatuksella, mitä vaan tekstiileitä. Alkuunsa sinne tulee muutamia teepaitoja, pipoja, lippiksiä, tämmösiä. Valikoima kasvaa, kunhan sitä saadaan tosta rakennettua. Mä oon tällä hetkellä vielä päivätöissä Eumerilla. Teen tätä hommaa sitten iltaisin tässä näpräinen samalla sivussa. Jossain vaiheessa tuun siirtyyn ihan 100% näihin hommiin tässä kesän aikana, syksyn aikana. Saa nähdä kuinka pitkälle venyy homma, mutta joka tapauksessa aloitettu on. Nettisivuja rakennellaan kovasti. Ja myöskin tästä Porin Laatupainosta mä tuun pitämään tämmöstä videoblogityylistä seurantaa, eli pääsette näkemään, minkämoista on yrityksen perustaminen nykyajan Suomessa, minkämoista on pienyrittäjän arkista, hirveästi haukutaan, ja nyt varsinkin tällä korona-aikana, niin saa nähdä miten käy, että toivottavasti hyvin. Kova luotto mulla on ainakin tähän omaan hommaan, ja uskon, että saa varmasti homman toimimaan. Mutta jos haluatte nähdä, miten tässä käy, niin kuin varmasti haluatte, ja jos teitä kiinnostaa yrittäjyys, ja yleensäkin, jos olette miettineet, että mitenkä yritys Suomessa perustetaan, niin nyt pääsette seuraamaan sitä ihan lähtöpäivästä alkaen. Eli tässä ei ole vielä oikein minkäänlaista liiketoimintaa tapahtunut tässä hommassa, eli nyt on vasta aloitettu. Tässä on nyt laitteet hommattu, kaikki kirjanpidolliset asiat, kaikki paperihommat on tehty. Eli siinä mielessä päästään niin kuin aloittamaan. Mutta tosiaan mitään, ette ole vielä missannut. Alkukuopissa ollaan, kohta aletaan tekemään kovasti kauppaa. Ensimmäinen tarjous pitäisi itse asiassa tehdä tänä viikonloppuna tuommoiselle yhdelle yritysasiakkaalle, mutta katsotaan siitä sitten jatkossa lisää, että kuinka siinä käy. Mutta mä jatkan täällä näpräävistä ja pistän paikkoja kuntoon, siivoamista on ja kaikenmoista. Tuohon pitäisi vielä pistää toinen hylly tuohon varaston kylkeen ja semmoista pientä. Mutta tosiaan, hei, klikakkaa tuosta alapuolelta tilanapista ja siitä sitä kilikelloa, niin näette sitten jatkossakin, että miten homma etenee ja pääsette seuraamaan, että kuinka äijän käy. Tosiaan, ei mitään, pysykähän kanavalla ja pitäkää huolta.